Every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who held. Kaikki tähtiparit ovat käyttäneet harjoittelun käytännössä kaiken vapaa-aikansa. Tietysti ongelmana on ollut parien osapuolten aikataulujen yhteensovittaminen. Tänä keväänä kaiken lisäksi ovat muutamat tanssijat sairastelleet flunssan, joka on aiheuttanut lisää harmaita hiuksia harjoittelulle. Pääsiäisen tiena on useimmilla ollut myös Lapin ja ulkomaan matkoille varattuna. Kaikesta huolimatta parit ovat saaneet tanssinsa ja koreografiansa hienoon esityskuntoon varsinaista gaalailtaa varten. Kertokaa näin aluksi, kuinka harjoitukset ovat sujuneet. Onko ollut jotain ongelmia? Ei mitään ongelmia, paitsi askelongelmia. Ja joskus tietenkin jalkoja vähän pakottaa, mutta se on hetkellistä. Pääosin on sujunut tosi hyvin ja on ollut tosi hauskaa harjoituksissa. Edistystä on tapahtunut, mutta viimeisen viikon tokikin on ollut tosi kovassa kuumeessa, että nyt on ollut pieni breikki tässä harjoittelussa, että se on nyt ehkä se suurin ongelma ollut. Kyllä harjoituksissa kaiken kaikkiaan, jos vertaa siihen, mistä lähdettiin liikkeelle, niin kehitystä on tapahtunut tosi paljon, mikä ei välttämättä aina täällä harjoitussalilla sitä ei huomaa, koska se on jatkuvaa kehittymistä, mutta jos siihen alkutilanteeseen, mistä lähdettiin liikkeelle, niin onhan tämä ollut. On edetty tosi pitkälle ja ollaan tosi hyvin päästy eteenpäin asioiden kanssa. Minkälainen kokemus on tähän asti ollut Tanssitähtien kriunousuun osallistuminen? Tämä on positiivinen kokemus, että tietysti vähän iltaisin on menoja aika paljon, että kotijärjestelyt vähän siinä painaa päälle, mutta ihan mukava. Joo, ei muuta, että tosiaan aikaahan tämä vie tosi paljon. Mulla on tämä nyt on jo kolmas kerta tässä, että tämä nyt menee lähestulkoon rutiinille. Mulle tämä on ollut uusi ja ihmeellinen ja ihana kokemus. Sellainen tavallaan unelmien täyttymyskin, koska mä oon aina halunnut oppia tanssimaan, niin nyt sitä treeniä on saanut ammattilaisen ohjauksessa. Ketkä ovat pahimmat kanssakilpailijat? Happonen. No, meitä on 2 miestä ja niin kyllä nyt työnantaja pitäisi yrittää voittaa. Joo, se on meillä ollut kirkkaana tavoitteena koko ajan. Jokaiselle parille on lopulta löydetty tanssiin ja koreografian tarinaan sopivat hienot asut. Joidenkin kohdalla se edellytti jopa 20 eri asun kokeilemista ennen kuin löytyi sopiva. Tanssitähtien kriunousun gaalailtana onkin odotettavissa ihastuttavaa pukuloistoa kirkkaissa värivaloissa. Kauhajoen koulukeskus muutetaan gaalailtaa varten aivan toisen näköiseksi, mahtavaksi show-areenaksi. Oma jännityksensä on pareilla ollut siinäkin, että miten he pystyvät tanssimaan kuumista ja suoraan kohti loistavista valoista huolimatta. Miten jännität eniten tulevassa Tanssitähtien kilpailussa? No just niitä 3 esitystä. Eipä. Se on tosi jännittävä paikka, mutta toisaalta sitä odottaakin tosi paljon, että pääsee sinne asti. Että se päivä olisi jo. Eihän siinä nyt sinänsä mitään jännittävää. Niin. Sen kun menee lattialle ja tanssii niin kuin vuosi. En mä tiedä, osaako sitä jännittää. Sinne vaan mennään ja vedetään show läpi ja vaan tyytyväisiä ja pidetään hauskaa. No mä oon sanonut tän ennenkin, että mä jännitän kyllä miten Harri reagoisi, kun tulee yleisö. Pelottaa, että se tekee omat kuviot siinä vaiheessa, kun se näkee yleisöä ja innostuu siitä. Mitä itse ajattelette, mitkä ovat tuomariston tärkeimmät arvosteluperusteet, eli mihin he kiinnittävät eniten huomiota? Sä varmaan olet siihen parempi vastaamaan, mutta ainakin se tanssiasilta, mistä tässä on alusta asti tosi paljon puhuttu ja mihin on kiinnitetty huomioon tosi paljon. Tekniikkalla ihan tää on.
jos nyt ihan kilpatanssin arvostelukriteereitä, siinä on muutama hyvin pitkään kilpatanssiparissa ollut tuomaristossa, niin ne katsoo varmaan ihan niin kuin näitä peruskilpatanssiperusteita, eli rytmimusiikin käyttö, asento, tämmöiset, mitä nyt kilpatanssissa muutenkin, mutta sitten nämä, jotka ei ole kilpatanssin parissa ollut niin paljon, niin heillä varmaan se, että mikä se tunnelma, miten se tunnelma välittyy, parin välinen kemia, tämmöiset jutut, että miltä se näyttää ulospäin, nauttiiko pari sitä tanssistaan, niin ne seikat sieltä varmaan näkyy niin kuin yleisölle parhaiten. Kyllä mä luulen, että yhteistyö. Miltä se parin työskentely näyttää? Ja siellähän on tietenkin, kun siellä on kilpatanssituomareita tai siis kilpatanssijoita ja ne varmaan arvioi vähän enemmän sitä kilpatanssipuolta, mutta sitten siellä on niitä NS-siviilituomareita, niin ne varmaan sitten kiinnittää enemmän just tähän yhteistyöhön ja esittämiseen ja semmoisen niin yhteisen tai semmoisen sujuvuuteen. Onko kaduttanut, kun lähditte mukaan kilpailemaan? Ei. No ei kyllä. Vaikka viidekin aikaa, mutta ei. Niin, ei tuntuu lihaksissa, mutta se on vaan positiivista tunnetta. Ei todellakaan ole kaduttanut, ainut, että tuolla sängyn pohjalla tällä viikolla tuli vähän sellainen fiilis, että kuinka tästä noustaan vielä tanssilattialle, mutta ei muuten. Tosi positiivinen kokemus. Ei ole kaduttanut, että aikataulujen kanssa pikkusen pitää niin omien muiden juttujen kanssa pitää pikkusen järjestellä, että saa harjoitusaikaa järjestämään näin tätä kautta, mutta ei missään nimessä kaduttanut.